Kiitos Juha. Teitähän on täällä mahtava joukko, se on hieno huomata, koska kyllähän tässä siitä huolimatta, että meillä on ollut jo yhteinen direktiivi tietosuoja-asioista ja Suomen lainsäädäntö on sen mukainen sitten ollut, niin jossakin määrin suuresta uudistuksesta kuitenkin on kyse. Sillä tavalla ihan pikkasen kuitenkin haluaisin heti rauhoitella, että kyllä ne perusteet edelleen ovat samat. Että ehkä me nyt ollaan kuitenkin samassa tilanteessa, että meidän täytyy sitten tarkistella meidän toimintaamme kuitenkin siitäkin näkökulmasta, että täyttääkö se niin kuin laadullisesti vaatimukset, joita nyt sitten nykyyhteiskunnassa voidaan kohtuudella asettaa tälle henkilötietojen käsittelylle. Eli itse näen tämän erityisesti nyt tämmöisenä laatuprosessina, tämän henkilötieto- tai tietosuojalainsäädännön uudistamisen. Eli punaisella mä oon merkinnyt niitä kohtia, mistä meidän täytyy kansallisesti saada jonkinnäköistä lainsäädäntöä aikaiseksi. Tämä ensimmäinen kohta koskee nyt tutkimusta, eli aion esitellä sekä tutkimuspuolta tässä että arkistopuolta. Ja vaikka tämä nyt suurin osa edustaa nimenomaan arkistoja, niin nämä kalvot jääneet tähän järjestykseen, että tutkimus tulee tässä ensin, koittakaa sietää se puute. Eli ensimmäinen kohta on tämä yleinen käsittelyperuste kansalliselle, tai siis tutkimukselle. Eli tämä tietosuoja-asetushan ei sisällä mitään erityistä käsittelyperustetta sen paremmin tutkimukselle kuin arkistoinnillekaan. Siellä monessa kohtaa puhutaan tieteellisestä ja historiallisesta tutkimuksesta ja vastaavasti yleisen edun mukaisesta arkistotoiminnasta, mutta mitään erityistä käsittelyperustetta sille ei ole siellä erikseen säädetty. No, nyt käsittelyperusteista säädetään tietosuoja-asetuksen 6 artiklassa, ja periaatteessa jokainen niistä on nyt sitten teidän käytettävissänne arkistotoimintaa harjoitettaessa. Siellä on ne tutut suostumukset ja lakisääteiset tehtävät. Siellä on myös uudempaa materiaalia, kuten oikeutettu etu. En kuitenkaan mene siihen sen syvällisemmin, totean vain, että näin on, että kaikki nämä käsittelyperusteet periaatteessa voivat soveltua. Mutta jotta me saataisiin tämä vähän selkeämmäksi, eli että ei tarvitse aina ihmetellä, että mihin tämä meidän toiminta ihan oikeasti perustuu, niin on yritetty saada tähän tietosuojalakiin säännöstä, joka sitä selkeyttäisi, ja nyt näyttää tällä hetkellä hyvältä. Eli näyttää siltä, että tuossa aika keskellä kalvoa olevan mukainen säännös sinne olisi tulossa. Se perustuisi tuohon 6 artiklan e-kohtaan, joka on siis yleisen edun mukainen tietojen käsittely. Ja se ei asettaisi, tai sen tarkoituksena ei ole ainakaan asettaa mitään kovin kovia vaatimuksia sille, että milloin tässä tutkimustoiminnassa voisi vedota tähän kyseiseen 6 artiklan e-kohtaan. Eli tässä on lähtökohtana se, että ensinnäkin sen toiminnan pitäisi olla tieteellistä tai historiallista tutkimusta tai tilastointia. Ja sen lisäksi ainoastaan, että käsittely pitää olla tarpeellista ja oikeasuhtaista tavoiteltuun yleisen edun mukaiseen tavoitteeseen nähden. Eli tarpeellisuusvaatimus asetettaisiin ja oikeasuhtaisuusvaatimus. Nämä ovat sellaisia periaatteita, jotka vaikka niitä ei niin kuin auki kirjoitettuna kovin selvästi ole siellä tietosuoja-asetuksessa, niin kuitenkin vaikuttavat siellä tietosuoja-asetuksen taustalla ja sen tulkinta oikeastaan joka kohdassa. Tämä suhteellisuus on erittäin tärkeä asia näissä tietosuoja-asioissa. Eli mehän voimme tehdä maailmastamme mahdotonta tulkitsemalla tietosuoja-asetusta sillä tavalla, että kaikki meidän suojatoimet esimerkiksi pitäisi olla täysin aukottomia. Eli kestää Pentagonin hyökkäyksen ja kestää Venäjän tiedusteluviranomaisten hyökkäykset.
ei, sitä meiltä ei edellytetä. Meiltä edellytetään sitä, että ne henkilötiedot on suojattu sillä tavalla, että otetaan huomioon niiden henkilötietojen arvo, eli se ensinnäkin se paljastumisen riski, ketkä niistä on kiinnostuneita, ja se, että mitä voi tapahtua, jos ne henkilötiedot paljastuvat. Toki arkistotoimintahan on luonteeltaan sellaista, että siellä on myös hyvinkin arkaluonteista tietoa, ja se tietenkin asettaa sitten vaatimuksia sille toiminnan laadulle. Joka tapauksessa tämän säännöksen tarkoituksena on nyt siis mahdollistaa jatkotutkimusta aika laajasti. Meillä on ollut ongelmana tämä, että on kerätty aineistoja erityisesti suostumukseen perustuen, ja sitten on ajateltu, että koska me emme ole osanneet pyytää sitä suostumusta tähän sitten tulevaisuudessa ilmenneeseen käyttötarkoitukseen, niin niitä ei myöskään saa siihen käyttää. No nyt siellä kuitenkin on siellä tietosuoja-asetuksen 5 artiklassa tämä ensinnäkin käyttötarkoitussidonnaisuusvaatimus, mutta toisaalta siellä todetaan nimenomaan tutkimuksen ja myös arkistoinnin osalta, että ne ovat aina tämän alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa yhteensopivia käyttötarkoituksia. Ja sen lisäksi, jos me sitten voidaan osoittaa, että meillä on käsittelyperuste nimenomaan esimerkiksi sitten tähän tietosuojalain 3 pykälään viitaten, niin sen tulisi jatkossa riittää tämän jatkotutkimuksen ja myös arkistoinnin mahdollistamiseksi. Eli tähän liittyy se, että jos tällä joskus Suomessa onkin ollut tällä suostumuksella jonkinnäköinen etusija käsittelyperusteena, niin sitä sillä ei jatkossa ole. Kaikki tietosuoja-asetuksen 6 artiklan mukaisen käsittelyperusteet ovat yhdenvertaisia. Ja näin. Ja tässä pykälässä ei myöskään asettaa mitään muodollisia organisaatiovaatimuksia sille, että kuka voi tieteellistä tai historiallista tutkimusta suorittaa. Että se voi yhtä hyvin olla yliopisto, ammattikorkeakoulu, tutkimuslaitos, mikä tahansa oikeushenkilömuoto tai yksityinen henkilö tai yksityisten ihmisten ryhmä, kunhan kyseessä on joko tieteellinen tutkimus tai historiallinen tutkimus. Ja henkilötietoja saa sitten käsitellä, jos se on tarpeen tämän tutkimuksen toteuttamiseksi ja oikeassa suhteessa siihen yleisen edun mukaisen tavoitteeseen, joka on siis se tutkimustulos, joka täytyy sitten julkaista tai jotenkin muuten saattaa yleisön saataville. Muuten siitä ei ole yleistä etua. Tässä tutkimuksen osalta pitää pohtia sitä, että mitä tämä käyttö tutkimukseen sitten pitää sisältää. Esimerkiksi nuo affiliaatiotiedot ja muut tutkijoiden henkilötiedot niin ovat vielä vähän kysymysmerkkeinä, mutta aika tulee sen osoittamaan, että kuinka pitkälle voidaan näiden säännösten perusteella sitten mennä. Aika- ja oikeuskäytäntö. Mitään semmoista absoluuttista ratkaisua ei tulla etukäteen saamaan. No sitten tämä arkaluonteisten tietojen käsittely, niin sen osalta niin meillä on vielä epäselvää, että minkälainen pykälä tietosuojalakiin siitä tulee, mutta olen varma, että jonkinlainen pykälä siitä tulee. Eli tuossa on otettu sitten näkyville opetus- ja kulttuuriministeriön ehdotus, jossa asetetaan vaatimukseksi tämän tutkimuskäytön tarpeellisuuden ja suhteellisuuden lisäksi se, että käsittely perustuu asianmukaisen käsittely- tai tutkimussuunnitelmaan. Ja tässä käsittelysuunnitelmalla tarkoittaa nimenomaan historialliseen tutkimukseen liittyvää vähän vapaamuotoisempaa suunnitelmaa kuin sitten taas tieteelliseen tutkimukseen liittyvä tutkimussuunnitelma. Niin sen täytyy täyttää tieteellisen tutkimussuunnitelman vaatimukset. Eli historiallisena tutkimuksena tässä käsitellään esimerkiksi sukututkimusta ja muuta tämmöistä harrastuspohjasta tutkimusta, joka on teille varmasti hyvin tuttua siellä arkistoissa. Ja sitten sen lisäksi pitää olla vastuuhenkilö tai vastaava ryhmä,
Ja se sitten edellyttää vielä, että näitä tietoja ei edelleen luovuteta sieltä tutkimuksesta. Eli muutenhan meillä on tietosuoja-asetuksessa siis sellainen tilanne, että siellä ei säännellä tietojen luovuttamista erikseen. Että jos on oikeus käsitellä, niin on oikeus saada se tieto. Viranomaisten osalta sitten tullaan jatkossakin säätelemään luovuttamista muun muassa sitä varten, että sehän ei ole mikään velvollisuus luovuttaa, että toisella on oikeus käsitellä niitä tietoja. Niin viranomaisten osalta täytyy jotain sääntelyä siltä osin olla. Ja tätä tiedonhallintalain valmistelun yhteydessä, jota johdetaan tuolta valtiovarainministeriöstä, niin pyritään yksinkertaistamaan tätä viranomaisten välistä tietojen luovuttamista, mutta tärkeä viestini on tässä, että luovuttamisesta ei ole erityissäännöksiä. Jos on oikeus käsitellä, niin oikeus saada luovutus, ja silloin on myös sillä vastapuolella oikeus luovuttaa. Mutta tähän kohtaan liittyy tämä numeroitu kohta 3, että tieteen osalta, jos saat tieteellistä käyttötarkoitusta tai tutkimustarkoitusta varten saanut sen tiedon, niin sä et saa luovuttaa sitä, vaikka sillä vastapuolella olisi käsittelyoikeus, ellei se käsittelyoikeus ole juuri nimenomaan tämä tutkimus. Sitten tämä 29 artiklan mahdollistamat poikkeukset, niin siinähän on siis kyse siitä, että poiketaan rekisteröidyn oikeuksista, jotka on laajasti ja kuitenkin suhteellisen selvästi kirjoitettu tähän tietosuoja-asetukseen. Ja tältä osin voidaan kyllä odottaa, että meille tulee hyvin laajat poikkeukset, mutta niihin tulee todennäköisesti liittymä myös tämä tarpeellisuusvaatimus ja suhteellisuusvaatimus. Eli ei voi ottaa lähtökohdaksi sitä, että tutkimustarkoituksessa, tämä koskee myös arkistoa, mutta että arkistotarkoituksessa aina poikettaisiin kaikista rekisteröidyn oikeuksista niin laajasti kuin 89 artikla edellyttää, vaan pitää pystyä perustelemaan, että miksi tästä oikeudesta poikkeaminen on tarpeellista. Ja että se on myös suhteellista ottaen huomioon sen yksilön oikeudet, kenen oikeuksista poiketaan, ja sitten taas se yleinen etu, joka liittyy siihen tutkimukseen tai arkistointiin. Eli tämä on sellainen laatutyön paikka. Joudutte perustelemaan ensin itsellenne ja sitten todennäköisesti myös rekisteröidyille jossakin vaiheessa, kun he rupeavat näitä oikeuksia peräämään sitä, että miksi nyt tässä tapauksessa poiketaan rekisteröidyn oikeuksista, eli ei esimerkiksi mahdollisteta sitä, että hän kieltäisi omien tietojensa käyttämisen tutkimukseen. Nyt on arkistoinnista oikeastaan ihan samaa sanottavaa kuin tutkimuksesta. Eli myös sen osalta niin tähän tietosuojalain 3 pykälään ollaan saamassa tällainen säännös, joka on rakenteeltaan hyvin samalla niin kuin tuo tutkimusta koskeva, joka mahdollistaa tai joka selkeyttää tätä arkistoinnin yleistä käsittelyperustetta. Arkistoinnin yleinen käsittelyperuste olisi siis yleisen edun mukainen käsittely tietosuoja-asetuksen 6 artiklan e-kohta. Ja sen kansallisen täsmennys kuuluisi tuolla tavalla kuin tuossa 4 perässä lukee, eli noudattaen tietosuoja-asetuksen 6 artiklaa henkilötietoja saa käsitellä artiklan 1 kohdan e-alakohdan mukaisesti, jos henkilötietoja sisältävien tutkimusaineistojen, kulttuuriperintöaineistojen sekä näiden kuvailutietoihin liittyvien henkilötietojen käsittely arkistointitarkoituksessa on tarpeen ja oikeasuhteista. Eli kun tuosta tarpeellisuudesta ja oikeasuhtaisuudesta tuossa jo aika paljon puhuin, niin nyt voisin puhua vaikka tuosta arkistointitarkoituksesta. Että tämä, toivottavasti tämä voidaan siellä tietosuojalain perusteluissa selkeyttää. Itse toivoisin, että siellä ihan selvästi lukisi, että arkistointia voi tapahtua esimerkiksi museoissa, kirjastoissa ja arkistoissa. Sinällään tämä pykäläluonnoshan ei myöskään sisällä minkäännäköistä organisaatiorajoitetta, eli
keskeistä on vain se, että jotain aineistoja säilytetään nimenomaan yleisen edun mukaisessa arkistointitarkoituksessa. Ja yleisen edun mukaisuus tarkoittaa sitä, että niihin pitää olla riittävän laaja pääsy tai että niitä voidaan muuten hyödyntää yhteiskunnan hyväksi, ei vain yksityisiä käyttötarkoituksia varten. Ja arkisto, jos miettii sitä arkistoinnin olemusta, niin minä ainakin olen tällä hetkellä aika vakuuttunut siinä, että siinä ei ole mitään kategorista eroa museotoiminnan, nykyaikaisen museotoiminnan tai sitten puhtaasti arkiston toiminnan välillä. Kyse on siitä, että laitetaan talteen tietoja ja nämä tiedot hyvin usein liittyvät ihmisten tekemiseen ja silloin niihin sisältyy myös henkilötietoja väistämättä. Se, että museossa sitten ehkä pikkasen useammin niihin saattaa liittyä joitakin muita konkreettisia esineitä kuin paperia, niin on mielestäni sivuseikka. Keskeistä on se, että ne ovat informaatiota tuleville käyttäjille ja jopa tuleville sukupolville. Ja tuossa tosiaan on pyritty laatimaan tämä niin, että se eksplisiittisesti ottaa huomioon sekä just tämän, nämä kulttuuriperintöaineistot että tutkimusaineistot, eli että tämä olisi sovellettavissa myös ihan korkeakoulujen toiminnassa esimerkiksi, ja kuvailutiedot mukana. Ja täällä myöskään emme tiedä tällä arkistopuolella, että miten tämä tullaan säätämään, tämä arkaluonteisten tietojen käsittelyoikeus, mutta se tullaan säätämään ihan varmasti, koska ilman tätä kansallista pykälää se käsittely on mahdotonta, koska se voisi perustua vain nimenomaiseen suostumukseen ilman kansallista säännöstä. Ja tämä on se ehdotus, jonka OKM on tehnyt ja tietosuoja valtuutetun toimistokin on tämän suuntaisesti jossakin vaiheessa ajatellut, että voisi olla hyvä. Ja tässä siis sitten asetettaisiin jo kriteereitä sille organisaatiollekin, koska sanottaisiin, että pitää olla lakisääteisenä tai sääntömääräisenä tehtävänä tutkimus- tai kulttuuriperintöaineiston tallentaminen ja saataville saattaminen. Siellä tärkeänä mielestäni toi saataville saattaminen. No, siellä on kysymys. Niin, täällä on Pirkko Koskinen ja Valtoista. Mä kysyn semmoisen kysymyksen, että kun tässä puhutaan nyt arkistoista, niin se vähän niin kuin tuolla organisaatiotasolla tuntuu vieraalta se arkisto, ja sitten kuitenkin voi olla tietoja, jotka kuitenkin lopulta sitten sen elinkaarensa jossakin vaiheessa päätyy sitten arkistoon tai arkistolaitokseen. Niin minusta sinne tämä sama olisi se, että sinne jonnekin pitäisi myöskin avata se sana, että se koskee myös näitä elävien organisaatioiden hallussa olevia henkilötietoja, jotka välttämättä ei enää se käyttö ole kuin satunnaista, mutta niidenkin arkiston päätyminen tutkimuksen tarpeisiin mahdollisesti turvataan. Niin, no, kun tämä nyt on sillä, ymmärrän tämän murheen, mutta sillä tavalla tämä tietosuoja-asetus käsitelty, että kirjoitettu, että kun normaalisti ei saa säilyttää sitä tietoa muuta kuin sen ajan, kun se on se käyttötarkoitus olemassa. Ja sen jälkeen alkaa arkistokäyttötarkoitus. Niin tässä nyt kyllä kansallisesti on ajateltu jatkaa tätä jakoa, että se varmaan on jonkinnäköinen ymmärryksen haaste sitten kentällä. Mutta mielestäni se on aika selkeä jako, että on se primäärikäyttötarkoitus. Ja sitten kun se loppuu, niin se pitää tuhota se materiaali, ellei sitten sillä ole myöskin arkistokäyttötarkoitus. Ja kyllähän se voi, se arkistointi tapahtuu siellä itse organisaatiossakin, mutta silloin pitäisi huolehtia siitä, että se kuitenkin päätyy tähän yleiseen. Että sillä on niin kuin yleisen edun mukainen säilytystarkoitus silloinkin. Ja se helposti edellyttää, tai monessa tapauksessa varmaankin, edellyttäisi, että se siirrettäisiin johonkin toiseen arkiston ylläpitäjään. Tai sitten, että se toimija, joka on itse muodostanut sen arkiston, niin sitten huolehtii siitä, että se heidän arkistonsa on tämmöinen yleisen edun mukainen avoin arkisto. Että tämän tapaisia haasteita tähän liittyy, mutta mielestäni se jako tähän primäärikäyttöön ja arkistokäyttöön on niin selvä siellä tietosuoja-asetuksessa, että sitä on vaikea niin kuin muuttaa kansallisella lainsäädännöllä. Nyt yksi kysymys vielä, mutta sitten mä haluan jatkaa, kun tässä on vielä aika monta.
Joo, se vaan, että todellakin niin tämä nykyinen arkistolaki, joka on voimassa ja koskee sekä paperiaineistoa että myöskin sitten asiakirjoja, jotka syntyvät niin tietojärjestelmissä, niin sehän lähtee siitä, että asiakirja kuuluu heti arkistoon, kun se on luotu viranomaisessa tai se on saatu. Joo. Tästä täytyy niin kuin jonkinnäköistä rajanvetoa tähän nykyiseen jo syntyneisiin niin kuin asiakirjatietoaineistoon. Niin, eli se on siellä mukana arkiston muodostuksessa kyllä. Eli tämä on sellainen asia, mitä tullaan käsittelemään tiedon hallintalaki työssä ja on jo käsiteltykin ja sinne tällä hetkellä näyttää siltä, niin ilmeisesti yritetään saada myös tällainen kahtia jako, että se on viranomaisen säilyttämistä silloin, kun viranomainen käyttää sitä vielä omaan niin kuin tähän viranomaistarkoituksensa, ja sitten kun viranomainen ei sitä käytä enää tähän omaan käyttötarkoituksensa, se on sen jälkeen arkistointia, ja silloin se tulisi siirtää sitten viranomaisten osalta kansallisarkiston sähköiseen järjestelmään. Toki nämä eivät voi koskaan tapahtua sillä samalla sekunnilla, kun se viranomaiskäyttötarkoitus päättyy, että se on aina tämmöinen jonkinnäköinen liukuma, että on, ymmärrämme sen, että on aineistoja, joista on hyvin vaikea sanoa, että onko ne nyt siinä primäärikäyttötarkoituksessa vai arkiston käyttötarkoituksessa. No niin, mutta mitä tästä nyt vielä voisi sanoa, että joka tapauksessa tämä on epäselvää, että minkälaisia kriteereitä tullaan asettamaan tälle arkaluonteisten tietojen käsittelyoikeudelle. Tämä on vain opetus- ja kulttuuriministeriön ehdotus siitä asiasta. No sitten toi poikkeukset rekisteröinnin oikeuksista, niin sama mikä tieteen puolella, että emme tiedä tällä hetkellä missä muodossa se tulee toteutumaan, mutta toivottavasti siinä muodossa, että siinä itse pykälässä ei aseteta mitään erityisiä suojatoimia, niin kuin oli esillä jossain valmistelun aiemmassa vaiheessa. Nähdäksemme sellaista ei tämä 29 artikla edellytä. Todennäköisesti tulee tosi laajat poikkeukset, joihin liittyy tarpeellisuus- ja suhteellisuusvaatimus. Ja sitten on vielä tämä erikoisuus, tai mielestäni erityisen tärkeä asia arkistoinnin ja myös museotoimen osalta oikeus saattaa kulttuuriperintöaineistoja käytettäväksi, että nyt kun me tallennamme erilaista henkilötietoa hyvinkin laajassa mittakaavassa, niin siinä ei ole kovin paljon järkeä, jos ei sitä pystytä sitten myöskin käyttämään ja myös siis muuhun kuin puhtaasti tutkimukseen, eli siis käytännössä kansan valistukseen tai jopa voi kai sitä viihdekäytöksikin sanoa, jos tuolla julkistetaan valokuvia vaikka vanhasta Helsingistä, joka tapauksessa erittäin tarpeellista saada oikeus käyttää näitä aineistoja. Ja tässä on nyt sitten myöskin opetus- ja kulttuuriministeriön ehdotus täksi pykäläksi niin kuin tietosuojalakiin, joka mahdollistaisi tämän saataville asettamisen sekä ihan niin kuin fyysisessä mielessä että sitten verkon välityksellä. Ja tämä on ihan samanlainen muodoltaan kuin toi yleinen käsittelyperustekin, että tarpeellisuus ja oikeasuhteisuus. Ja toki se oikeasuhteisuus tarkoittaisi sitä, että kaikkia niitä tietoja, mitä saa käsitellä ja esimerkiksi tallentaa, niin ei voi laittaa sitten julkisesti saataville internettiin. Mutta sen rajan tarkempi määrittäminen on mielestäni lainsäädännössä mahdotonta, joten se tulisi tämmöisellä periaatteisiin perustuvalla pykälällä jättää sitten oikeuskäytännön ja sitten alan kehityksen ratkaistavaksi. Ja on alleviivattu viimeisenkin lauseen tuosta sitä varten, että en ehkä sitä varten pelkästään, että siinä korostetaan sitä, että ei saisi johtaa salassa pidettävien aineistojen paljastamiseen, vaan sen takia, että siinä ei mainita arkaluonteisia tietoja. Niitä ei voida mainita siinä, koska meillä on tarve pystyä jossakin määrin julkaisemaan myös arkaluonteisia tietoja, kuten etniseen alkuperään
tai seksuaaliseen suuntautumiseen liittyviä tietoja. Meillä on tästä, näistä aiheista ihan erityismuseoita, joiden toiminnalta puuttuu kokonaan pohja, jos tällaista mahdollisuutta ei ole. Mutta samalla täytyy huomauttaa, että missään nimessä minkäännäköistä yleistä oikeutta asettaa saataville arkaluonteisia tietoja tästä pykälästä ei toki aiheutuisi. Se olisi tuon oikeasuhtaisuusperiaatteen vastaista. Nyt muutamia yleisiä asioita, jotka on tullut esille tässä näiden tämän säädösvalmistelutyön yhteydessä. Ja toi rekisterin pitäjyys on yksi sellainen, että sehän on määritelty, että mitä rekisterin pitäjä tarkoittaa, niin tässä tietosuoja-asetuksen muistaakseni 4-3 artiklassa. Mutta se selvästi aiheuttaa paljon ongelmia. Pari asiaa. Ensinnäkin yhteinen rekisterinpitäjyys on mahdollista. Muistakaa se 26 artikla muistaakseni. Yhteinen rekisterinpitäjyys. Jos vaikuttaa siltä, että ei pysty sanomaan, että kuka tässä on rekisterinpitäjä, niin on aika todennäköistä, että kyseessä onkin yhteinen rekisterinpitäjyys. Miettikää sitä mahdollisuutena. Ja sitten yksi mahdollisuus, mikä tulee koskee näitä lakisääteisiä tehtäviä hoitavia organisaatioita, on siis se, että sitä säädetään laille. Tämä näyttää siltä, että aika laajastikin on nyt tämmöistä tendenssiä. Toki se ei ole välttämätöntä, että jokaisesta rekisterinpitäjyydestä säädetään, mutta jos asiasta ei muuten saada selvyyttä, niin on myös mahdollisuus lailla säätää sitä. Muun muassa yliopistoissa mietitään kovasti, että minkälaisen tutkimuksen osalta yliopisto on rekisterinpitäjä ja minkälaisen osalta tutkija itse on rekisterinpitäjä. Sitten tuo tietojen minimointi ja säilytyksen rajoittaminen ja pseudonymisointi, niin muistakaa se, että sielläkin on arkistointia koskevat poikkeukset, eli että ei voida ajatella, että täysimääräisesti koskee. Säilytyksen rajoittaminen on selvä, että arkistointitarkoituksessa, yleensä edun mukaisessa arkistointitarkoituksessa saa säilyttää senkin jälkeen, kun se alkuperäinen käyttötarkoitus on lakannut. Ja minimointi, eli ja sitten tämä pseudonymisointivaatimus, niin senkin osalta sitä edellyttää vain silloin, kun se on mahdollista säilyttää ja se mahdollisuus käyttää sitä siihen käyttötarkoitukseen, mitä varten sitä säilytetään. Eli jäitä hatussa pidetään tässäkin kohtaa, ettei jouduta paniikkiin. Mielestäni tämä antaa ihan hyvät mahdollisuudet säilyttää tietoja. Tämä eikä tämän tietosuoja-asetuksen tarkoitus ole missään nimessä asettaa Eurooppaa esimerkiksi kilpailullisesti epäedullisempaa asemaa muun maailman kanssa niin, että me ei täällä enää saataisi tutkia tai säilyttää tietoja, vaan kyse on siitä, että meillä on hyvin rakennetut järjestelmät, jotka ottaa huomioon nämä rekisteröityjen oikeudet myös silloin, kun tehdään tutkimusta tai arkistoidaan tietoja. Tämä kokonaisvaltainen rekisterin käsite, niin se lähtee siis siitä, että yhden rekisterin muodostaa se tietojoukko, jota käytetään yhteen käyttötarkoitukseen, ja sen käyttötarkoituksen hän voi sitten itse määritellä, ja ne voi olla hyvinkin laajoja. Ja tässä niin kuin tavoitteena lienee se, että olisi vähän kokonaisvaltaisempi näkemys kuin meillä nykyään on, että nykyään meillä on kirjoittu rekisteriseloste jokaisesta Excel-taulukosta, mutta näin ei tulisi jatkossa olla, vaan pitäisi laajemmin miettiä sitä, että mikä on teidän henkilötietojen käsittelyn kokonaisuus ja muodostaako se yhden rekisterin vai muodostaako se esimerkiksi kaksi rekisteriä. Helposti tulee tämä kaksi mieleen, eli teidän asiakkaat ja sitten toisaalta ne teidän rekistereissä olevat henkilöt. Suostumuksen merkitys, niin se jää edelleen sitten jossakin määrin auki, että suostumukselle asetetaan aika koviakin vaatimuksia tässä tietosuoja-asetuksessa. Se pitää olla selkeästi vapaaehtoisuuteen perustuva. Viranomaiset ei lähtökohtaisesti ollenkaan saa vedota tähän suostumukseen. Jatkotutkimuksen osalta, niin se, että miten se vaikuttaa siihen, että alun perin se käsittely on perustunut suostumukseen, niin on niin vaikea kysymys, että siihen ei voi antaa yhtä
ratkaisua, mutta joka tapauksessa ehkä voi sanoa, että se tulee ottaa huomioon, että minkälainen se suostumus on alun perin ollut. Ja nyt kun meillä tulee olemaan sitten näitä muitakin hyviä käsittelyperusteita, niin tuota suostumusta ei ehkä voi kauheasti suositella semmoisena laajana käsittelyperusteena tutkimuksessa tai arkistoinnissa. Tuosta mä jo puhun tästä yleisen edun mukaista arkistointitarkoituksesta, mitä se voisi tarkoittaa. Mutta se on kuitenkin sellainen termi, että se on siellä tietosuoja-asetuksessa, niin meidän täytyy vain elää sen epävarmuuden kanssa, mikä sen tulkintaan liittyy. Mutta itse näen, että se mahdollistaa hyvinkin laajan tulkinnan. Se on sananvapauden suhde arkistointiin. Ja tämä on mielenkiintoinen kysymys myöskin. Tässä on tulossa hyvin laaja poikkeuspykälä tietosuojalakiin, jossa sanotaan muun muassa, että ei tarvita mitään muuta käsittelyperustetta kuin sananvapauden käyttäminen, eikä tarvitse noudattaa rekisterin oikeuksia käytännössä. Se on aika hurjan näköinen pykälä, mutta toisaalta meidän sananvapaus on tähänkin asti ollut sellaista, että se on hyvin vahvasti perustunut oikeuskäytäntöön ja näin tulee jatkossakin olemaan. Että jos sananvapauteen haluaa vedota, niin voi varautua siihen, että se pitää sitten pystyä osoittamaan se käytön tarpeellisuus ja asianmukaisuus. Ihan tällaisella periaatteellisella tasolla ilman, että siihen niin kuin liittyisi yksityiskohtaista lainsäädäntöä. Mutta tämä ulottuvuus näihin arkistoihin on mielestäni erittäin mielenkiintoinen, että esimerkiksi lehtiarkistot, kun ne on sananvapauden käyttämistä ollut alun perin, niin tarkoittaako se sananvapaus sit sitä, että kerran sananvapauden piirissä ilmaistuun pysyy sananvapauden piirissä pysyvästi. Ja olen tätä paljon pohtinut, enkä osaa siihen tietenkään varmaan vastausta antaa, niin kuin tuskin kukaan muukaan, mutta pidän todennäköisenä, että ei tämä ajallinen ulottuvuus ole ehkä täysin rajaton. Että on hyvin tärkeää, että sananvapauteen liittyy joku ajallinen ulottuvuus, koska muutenhan siis, jos ajatellaan vaikka kirjarovioita, että poltetaan kirjoja, niin siinähän on juuri se ajatus, että vaikka se on jo kerran ilmaistu, niin jatkossa sitä ei saa ilmaista ja se loukkaa sitä sananvapautta juuri siellä tulevaisuudessa, kun ne, ketkä eivät ole ehtineet lukea sitä kirjaa, eivät sitten ehdikään tai pääsekään sitä koskaan lukemaan. Eli sillä on tärkeää, että sillä on ajallinen ulottuvuus sananvapaudella, mutta voiko sillä perustella minkä tahansa tiedon säilyttämisen pysyvästi aina loppuun asti, niin siitä en ole ihan varma. Ja tähän liittyy myös taiteelliset teokset ja sitten tieteen piirissäkin voi käyttää akateemista ilmaisuvapautta, joka tulisi tuon 27 pykälän alaisuuteen. Niiden ajallinen ulottuvuus on samalla tavalla mielenkiintoinen. No, tämä ehkä hyppää aika nopeasti tänne, että sikäli kun täällä on niin viranomaisten edustajia, niin tiedokset on tulossa tietosuojalain 5 pykälään tuommoinen säännös, jonka mukaan arkaluonteisten tietojen käsittelykieltoa ei sovelleta silloin, kun sellaisen tietojen käsittelyn, josta säädetään laissa tai joka johtuu välittömästi rekisterinpitäjälle laissa säädetystä tehtävästä. Eli se on ihan sama kuin henkilötietolain 12 pykälä 5 kohta nykyään, niin tämä on hyvin tärkeä juttu esimerkiksi koulutuksen piirissä, että arkaluonteisia tietoja saadaan jatkossakin käsitellä silloin, kun se on tarpeen lakisääteisten tehtävien hoitamiseksi. No sitten tämä asia, että tässähän nyt tullaan luopumaan semmoista menettelystä, mikä on meillä ollut aika laajastikin käytössä, että tietosuojalautakunta on antanut erilaisia käsittelylupia eri asioihin. Muutenkin mä näkisin tämän niin, että saattaa käydä niin, että meidän tietosuojaviranomaisen vaikutusvalta ja kyky antaa sillä tavalla uskottavia näkemyksiä esimerkiksi epävirallisesti, mitä nykyään on paljon tapahtunut, että voitaisiin luottaa siihen,
että sen jälkeen, kun tietosuoja valtuutettu vaikka sanoi, että se on ok, että te teette noin, niin se heikkenee tässä yhteydessä. Meillä on Euroopan laajuinen sääntely. Meidän pitää ottaa huomioon se, että viime kädessä EU-tuomioistuin sitten päättää siitä tulkinnasta. Niin ei ole enää sellaista mahdollisuutta etukäteen saada tietoa siitä, että onko joku monimutkainen henkilötietojen käsittely laillista vai ei. Ja tämä siis lisää teidän toimintakentässänne epävarmuutta, joka vaan pitää sietää. Eli tässä on nyt sitten jonkinnäköistä hallittua riskiä otettava huomioon se, että täällä on tämä osoitusvelvollisuus täällä 5 artiklassa, jonka mukaan jälkikäteen pitää teidän pystyä osoittamaan, että se toiminta oli tietosuojaistuksen ja tietosuojalain mukaista. Ja tämä siis korostaa kaikennäköisen laatutyön merkitystä, eli etukäteen teidän pitää ne prosessit miettiä ja vastaukset niihin kysymyksiin, että millä perusteella käsittelette tietoa ja millä perusteella poikkeatte rekisteröidyn oikeuksista, jos haluatte poiketa. Ja käytännössä säännöt mä tuossa on nostanut esille, että se olisi sellainen yksi tie eteenpäin, että arkistoalalle saataisiin tietosuojaa koskevat käytännössä säännöt. Ne on semmoiset, jotka toi tietosuojaviranomainen sitten vahvistaisi. Joo, sitten tuossa vielä on viittaus tuohon suhde perustuslakivaliokunnan käytäntöön, että onkin aika hyvä tietää, että tähän liittyy tämmöistä köydenvetoa lainsäädäntöpuolella hyvin paljon, erityisesti siis muiden toimialojen osalta kuin teidän, että kuinka paljon jatkossa säädetään yksityiskohtaisella sektorilainsäädännöllä esimerkiksi tietojen luovuttamisesta ja vastaanottamisesta. Eli tässä alun perin tattiryhmällä oli tarkoitus hyvinkin paljon purkaa tätä sääntelyä, kun meillä on nyt ainakin 700 säädöksessä tietosuojaa koskevaa sääntelyä. Mutta näyttää siltä, että mihinkään massiiviseen purkamiseen tässä ei päästä, ainakaan ihan lähiaikoina. Eli meillähän on siis perustuslakivaliokunta aiemmin edellyttänyt, että tietojen säilyttämisestä säädetään hyvinkin yksityiskohtaisesti siitä, mitä säilytetään ja miten luovutetaan ja miten tietoja voi yhdistää. Nyt tämä tuntuu niin kuin meidän lainvalmistelijoiden monen mielestä vanhentuneelta käytännöltä, koska siirrytään nyt yleiseurooppalaisen yhteisen tietosuojasääntelyyn. Ja silloin on ongelmallista, jos Suomessa se lainsäädäntö tulee sitten jatkossa olemaan huomattavasti yksityiskohtaisempaa kuin muualla. Ja tästä on myöskin käyty keskustelua perustuslakiasiantuntijoiden kanssa, jotka ovat antaneet samanlaista indisiota. Ja sitten vaan odotetaan jännitykselle, että kun näitä kysymyksiä sitten tässä kohtapuoleen alkaa menemään perustuslakivaliokuntaan, niin minkälaisia linjauksia sieltä nyt sitten tulee. Ja siihen liittyy pientä satunnaisuutta, koska ministeriöt eivät ole kyenneet koordinoimaan sitä, että minkälaisia lakeja menee eduskuntaan missäkin järjestyksessä. Ja nyt siellä sattuu olemaan semmoisia lakeja, joissa on aika yksityiskohtaista sääntelyä edelleen. Ja sitten valmistelusta vielä sen verran, että eduskuntaan tämä on tarkoitus mennä tammikuussa ja mitään kuulemista tässä ei enää ole luvassa. Näin on oikeusministeriö ilmoittanut. No, 2 muuta pampulaa tulikin jo puhuttua. Eli kiitoksia omalta osaltani. Mutta onko Kimmolle kysymyksiä? Ne on tässä ihan mukavasti aikaa kysymyksiä. Haluaisin tietää, Aija Kuulalun tietoarkistossa, haluaisin muistin virkistämiseksi, kun siinä alussa oli näistä uuden tietosuojalain käsittelyperusteista, että sinne olisi tulossa 2 uutta käsittelyperustetta, onko nämä oikeusministeriön? Nämä on oikeusministeriön ehdotuksia, jotka tuossa näkyy, ne on kohdat 3 ja 4. Tämä oli paras joulua.
Eli siis se on se sama ehdotus kuin opetus- ja kulttuuriministeriö teki, mutta vielä vähän yksinkertaisemmassa muodossa. Joo, aivan mahtavaa. Kiitokset OKM:lle hyvästä työstä. Toinen kysymys, kun puhuit, että on mietitty, että lainsäädännössä selkeytettäisiin sitä, että miten määritetään se, kuka on rekisterin pitäjä, niin onko siitä ollut nimenomaan suunnitelmien tutkimuksen osalta sitä jotenkin? No siis jossain vaiheessa nousi esiin korkeakouluissa, mutta tällä hetkellä ainakin itse edustan sitä kantaa, että ei kannata edes yrittää, että se on niin monimutkainen kokonaisuus, että siellä yliopistojen piirissäkin on niin monenlaista tutkimusta, että tämä on ehkä parempi jättää yliopistojen laatutyön varaan. Eli siellä ottavat siltä osin sitä selkeämmin yliopistojen kontolle sitä tietosuojasta vastaamista, kun se on mahdollista, mutta on paljon tutkimusta, joka on siinä määrin itsenäistä, että näin ei voida toimia. Se rajanveto, niin sen voi tehdä ainoastaan vaan se korkeakouluyhteisö siellä sisällä. Kiitos. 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 Onko muita kysymyksiä? Minä jatkaisin sitä edellisen asian viitaten, että kun tässä tulin esiin, että tässä kansallisessa varsin yksityiskohtaistakin sääntelyä pyrkiä purkamaan, niin voiko näin ajatella, että kuitenkin täsmennyksenä on itse tottunut katsomaan aina hallituksen esityksen, että sinne voisi sitten sitä taustaa, tavallaan sitten lainsäätämisen taustaa materiaalien kertoa tätä problematiikkaa enemmän. Vai onko siinäkin linjaus, että mennään yhä pelkistetympään ei, suuntaan? Ei se kyllä linjaus ole se, että pelkistetympään suuntaan oltaisiin menossa, mutta siis perusteluillahan ei saa säätää. Eli siinä on aina sellainen tasapaino sen kanssa, että kuinka yksityiskohtaisesti voi laittaa sinne, ettei sitten tule väitteitä siitä, että tässä yritetään säätää perusteluilla. Et sinne sen verran yleisellä ja yksinkertaisella tasolla ja objektiivisella tasolla se pitää olla, että ei tule tämmöisiä väitteitä, että yritettäisiin sinne piilottaa lainsäädäntöä. Ja, muutenhan lainsäädäntöähän yritetään koko ajan kehittää. Tietenkin se tarkoittaisi sitä, että meidän pitäisi entistä paremmin pystyä perustelemaan ja erityisesti arvioimaan ne vaikutukset ennakolta, mutta tosiasiallinen tilannehan on se, että samanaikaisesti myös julkisella sektorilla koko ajan resursseja vähennetään, jolloin ei se lainsäädäntötyön laatu ole tässä kyllä ihan lähiaikoina niin kuin parannumassa. Ei johdu valmistelijoista, mutta heidän määrästään aika paljon. Onko muita kysymyksiä? Mä voisin itse kysyä vielä sen verran, että mainitsit tämän tiedonhankinta lain uudistamisen, joka nyt tehdään niin kuin samanaikaisesti, että onko se niin kuin jollain tavalla heijastunut niin tähän tietosuojalain valmisteluun, vai viedäänkö sitä niin kuin ihan itsenäisesti näitä kahta valmistelua? No siellä on tiettyjä rajapintoja, jotka liittyy esimerkiksi tuohon julkisuuslakiin, ja erityisesti siinähän on se hankaluus, että tiedonhallintalakia valmistellaan valtiovarainministeriössä ja julkisuuslaki kuuluu oikeusministeriölle, mutta siinä on nyt löytynyt kyllä ilmeisesti tämmöinen sopulinjaus, että ne tietojen luovuttamista koskevat julkisuuslain säännökset, niin ne kuuluu tähän tiedonhallintaan. Eikö, anteeksi, nyt mä sanon väärin. Eli tässä on semmoinen asia, että me ei tiedetä, mitä oikeusministeriö tulee säätämään tai ehdottamaan siitä, että miten päivitetään julkisuuslain tietojen luovuttamista koskevia pykäliä. Ne nimenomaan jäävät siis oikeusministeriölle vastuulle tässä tilanteessa. Sen sijaan sinne valtiovarainministeriölle tulisi kuulumaan sitten nykyisin julkisuuslakiin sisältyvät säännökset hyvästä tiedon hallintatavasta. Ja sillä tavalla niillä on rajapintaa ja sama toinen rajapinta on juurikin tämä säilyttäminen versus arkistointi.
Mutta ensinnäkin pitäisi huomata se, että tämä tiedonhallintalaki koskee vain viranomaisia. Että yksityisiä arkistotoimijoita se ei tule millään tavalla koskettamaan. Että semmoinen mielenkiintoinen tilannehan tässä syntyy, että kun se arkistolaki on tarkoitus sitten kumota tiedonhallintalailla, niin sinne sisältyy sinne arkistolakiin sitten vielä yksityisiä arkistoaineistoja koskevia säännöksiä, niin ne jää nyt sitten vähän kodittomiksi tässä uudistuksen vaiheessa. Vuosi sitten oli vielä vireillä semmoinen laki yksityistä arkistoaineistoista, ja silloin torpattiin, niin se olisi semmoinen laki, mihin ehkä olisi voinut juuri, tai johon juuri nämä kyseiset säännökset olisivat tulleet, mutta tämä asia jää nyt sitten ratkaistavaksi siinä vaiheessa, kun tiedonhallintalain valmistelu on siinä vaiheessa, että tiedetään varmuudella, että tämä tulee sitten kumottavaksi muilta osin tämä arkistolaki. Ja sen osalta aikatauluhan on se, että ensi kevätistuntokauden aikana se laki pitäisi antaa eduskunnalle, että aika pian sieltäkin on sitten jotain tuloksia odotettavissa. Tulisi voimaan vuoden 2019 alusta. Mä jään itse miettimään vielä tätä yhtä yleisestä kysymystä ja suhteessa siihen säilyttäminen kautta arkistointiterminologiaan, johon nyt olisi tulossa selkeä kahtiajako, että vaan niin kuin teoreettisessa mielessä tosiaan voisi olla niin, että se on säilyttämistä, koska sillä on vielä jonkin verran sitä alkuperäistä käyttötarkoitusta, mutta ei kuitenkaan vielä niin, tai enää niin paljon, että sieltä jotain tietoja pitäisi sitten tavallaan tuhota, koska ne ei enää ole sille alkuperäiselle tarkoitukselle olennaisia, mutta ne olisikin sitten ehkä sille tutkimukselle, sille arkistoille. Että tämmöinen niin kuin teoreettinen dilemma voi tulla vastaan, että me ollaan vielä säilyttämisvaiheessa ja sen kautta jouduttaisiin tuhoamaan tietoja, jotka sitten olisikin taas hyväksyttäviä siinä vaiheessa, kun se arkistoitaisiin. Erittäin hyvä kysymys, että silloin pitää miettiä sitä, vaan sitä ulottuvuutta, että mikä se on se arkisto, yleisen edun mukainen arkistointitarkoitus, että voidaanko sitten tulkita, että se on jo säilytyksessä sitä varten, mutta kyllä siinä pitää silloin ottaa huomioon myöskin se, niin kuin esimerkiksi laajempien tietojärjestelmien osalta, että kellä kaikilla sinne esimerkiksi on pääsy niihin tietoihin. Että kyllä sitä pitäisi pystyä sitten rajaamaan. Tämä koskee erityisesti nyt viranomaisia, että ei ole niin kuin perustetta säilyttää suuria määriä sellaista tietoa, mitä ei enää tarvita sen viranomaisen oman käyttötarkoitukseen niin suuren ihmisjoukon saatavilla. Tosin tätäkin ongelmaa voi esimerkiksi paikkailla jollain logijärjestelmällä, jolloin siis jää tieto siitä, että kuka sitä on käyttänyt, ja sitten sisäisellä ohjeistuksella, jolla kielletään se käyttö muuta kuin niitä, ketkä sitä tietoa tarvitsevat. Että kyllä näkisin, että jotain käytännön ratkaisuja näihin asioihin aina löydettävissä. Okei. Jos ei ole enempää kysymyksiä, niin kiitos vielä kerran Mimmolle. Ja sitten meidän seuraavana esittelynä onkin Arja Puolaluumi tietoarkistosta, josta tiedän, että tietoarkistossa on hyvinkin paljon mietitty näitä tietosuojan kysymyksiä.